Ihanaa, että sä löysit ties tänne mun kanssa asentamaan ripsiä tänään. Eli tää video on tarkoitettu kaikille, jotka on löytänyt meidän ripset toista tai kolmatta kautta, nähnyt meidän asennusohjeet, kaipaa lisää vinkkejä, tipsejä, tai muuten vaan kiinnostunut näkemään, miten me itse asennetaan meidän ripset. Eli kaikki alkaa värin valinnasta, ja mä valitsin itselleni käyttöön nämä meidän vaaleamman ruskeat ripset tänään. Nämä on mun lempparit, ja näitä mä oon käyttänyt niin kauan kuin meidän ensimmäinen testierä on saapunut. Eli miten meitä ripsiä voi käyttää, niin niitä voi käyttää 1 päivän kiinnitykseen tai niitä voi käyttää jopa 6 päivää. Mä itse tykkään käyttää yleensä 6 päivää ja pitää aina 1 välipäivän ja sitten taas käyttää 6 päivää. Ja varsinkin siihen tarkoitukseen niin se on hyvä puhdistaa aina ripset hyvin ennen asennusta. Eli mulla itsellä on aika suorat ripset, niin mä tykkään taivuttaa mun ripset aika taivutetuiksi. Otetaan ripsiliima. Tässä on kiva tämmönen pieni sutikka, millä tätä on helppo laittaa tätä liimaa. Eli semmonen tosi ohut kerros tohon oman luonnonripsen tyveen. Ei kannata laittaa tonne ihan ripsien päihin asti. Se voi vaikeuttaa itse asennusta sitten, jos on siellä päässä. Jotenkaan ei tarvitse pitää kiirettä, että tässä voi hetken aikaa antaa just odottaa. Ja mitä mä itse tykkään tehdä on, että mä laitan ihan ohuen kerroksen myös tähän ripsiosion tyveen. Semmonen hyvin ohut. On liimaa, mutta ei liikaa. Aloitetaan itse asentaminen. Taas sisänurkasta ihan vaan, että kun kuljetaan tonne ulospäin, niin siinä saa helpommin kissamaisen efektin. Ja myös se, että sitten kun näitä voi myös pistää poikki näitä osioita, niin ulkonurkkaan on helpompi sitten katsoa se osio, minkä siihen ehkä tarvii. Ja mun mielestä on vaikein on toi sisäosio laittaa, eli kun sen saa aika alta pois, niin muut tuntuu helpommilta laittaa. Joo. Mä itse leikkasin itselleni 2 8 millistä, 2 10 millistä ja sitten 2 12 millistä pituutta. Mä itse tykkään just laittaa sisäkulmaa vähän lyhkäsempää ja sitten ulkonurkkaa vähän pidempää oikein, että saadaan sitä silmää avaavaa ja kissamaisempaa efektiä. Mä annan näiden hetken aikaa kuivahtaa tässä, että sit kun ne on hetken aikaa kuivahtanut, niin voi näillä pinseten päällä painella niitä sinne luonnon ripseen kiinni paremmin. Tässä kohtaa, että jos se liima on vielä liian märkää tai että se ei ole kerännyt kuivua kunnolla, niin voi käydä niin, että nyt yksi noista ripsiosioista voisi jäädä tähän mun pinsettiin kiinni, mutta nämä on sopivan verran kuivunut. Otetaan siileri. Siilerissä on tämmönen samanlainen pää. Helppo sivellä tonne. Eli nyt tästä siileristä laitetaan tonne, minne äsken oli sitä liimaa. Niin nyt laitetaan samoille paikoille. Tää tekee siihen liiman päälle sellaisen vedenkestävämmän kalvon. Ripset on valmiit pidempääkin käyttöä varten. Sitten jos haluaa suihkun jälkeen tai kasvojenpesun, ripsienpesun jälkeen laittaa vielä ja oikein tehostaa sitä vedenkestävyyttä ja sellaista pitkäkäyttöisyyttä, niin siileriä voi toki aina sitten lisäillä lisää. Mutta tässä tää oli kaikessa yksinkertaisuudessaan ja nyt mulla taas silmässä on viikoksi eteenpäin ripset valmiina. Mut kiitti kun katoit. Ihania ripsihetkiä.